Adalmiinan helmi, jatkoa. Mutta kuninkaan kartanossa tuli hirveä melu, kuin prinsessa oli poissa. Ei siitä apua, että nuo poloiset kammarineitsyöt ja nuo säikäyksestä höpelömäiset kammaripalvelijat, jotka häntä veräjälle olivat seuranneet, viskattiin pimeään linnantorniin, johon ei päivä paistanut eikä kuu kumottanut, ja jonka ovella tuo punaviittainen, rumapartainen mestaaja seisoi, kirvesolalla. Kuningas ja kuningatar surivat lohduttomasti. He käskivät koko valtakuntansa pukeutumaan murhevaatteihin ja kuuluttivat kaikissa kirkoissa, että se, joka voisi saada selvän Adalmiina-prinsessasta, saisi prinsessan vaimoksensa, jos ei vähempään tyytyisi, ja lisäksi puolen valtakuntaa kaupan päällisiksi. Se oli tapana siihen aikaan, kuten jokainen tietää. Ne olivat aika hyvät löytäjäiset, ja monella kuninkaan pojalla ja ritarilla oli halu ansaita niitä. 3 pitkää vuotta peräkkäin, suvet ja talvet, ratsastivat he halki avaran maailman ja etsivät etsimistään, mutta eivät vain löytäneet, eivät edes Adalmiinan kultaista kengän korkoakaan. Vihdoinpa sattui niin, että nuori ja reipas Frankinmaan prinssi Sigismund etsimäretkillään joutui vanhan eukon mökkiin. Siellä eukko istui murhepuvussa, ja se ei tosiaankaan ollut hieno, mutta musta se oli. Olivatpa vuohetkin kivikkomäellä mustat ja valkoiset. "Ketä surette, eukkoseni?" kysyi prinssi. "Kuningas on käskenyt kaikkien suremaan kadonnutta prinsessaamme," vastasi eukko. "Mutta eipä hänestä suurta vahinkoa ollut. Kyllä hän kaunis oli ja rikas ja älykäs, vaan ihmiset hokevat hänellä olleen ylpeän sisun, ja se oli sen pahempi, sillä sen tähden ei häntä kukaan ihminen oikein rakastanut." Samassa tuli Adalmiina kotiin vuohinensa metsästä. Prinssi katsoi häntä eikä voinut käsittää, mitenkä tyttö, vaikka oli niin köyhä ja ruma, kuitenkin voi hellyttää hänen sydäntänsä niin ihmeellisesti, että hän melkein jo piti hänestä ennen kuin oli nähnyt enempää kuin hänen korvansa nipukan. Hän kysyi häneltä, oliko hän nähnyt prinsessaa. "En," vastasi Adalmiina. "Se on ihmeellistä," sanoi prinssi. 3 pitkään vuoteen en ole ketään muuta ajatellut kuin pientä prinsessaani. Vaan nyt en häntä enää etsi. Nyt aion rakentaa itselleni linnan tänne metsään ja asua täällä kaiken elinaikani." Sanottu ja tehty. Prinssi rakensi linnan ihan lähelle sitä lähdettä, jonka luona Adalmiina eräänä päivänä oli toiseksi muuttunut. Nytpä kerran tapahtui, kuin oli hyvin lämmin, että prinssiä rupesi janottamaan, ja hän kumartui alas juomaan lähteestä. "Mikäpä tuo lie, joka niin ihmeen kauniisti kiiltää tuolla veden pohjassa," sanoi hän itsekseen. "Annas katson, mikä se on." Prinssi kumartui alas, pisti käsivartensa lähteeseen ja nosti sieltä kultaisen kruunun, jonka huipussa oli ihmeen kaunis puhdas helmi. Nyt joutui hänen mieleensä eräs seikka. Entä jos se olisi Adalmiinan helmi? Sitten hän lähti kruunuineen kuninkaan linnaan, ja tuskin kuningas ja kuningatar ehtivät nähdä kalliin koristuksen, kuin jo molemmat huusivat yhtä aikaa. "Adalmiinan helmi! Adalmiinan helmi! Voi, missä on hän itse? Missä on kaunis, rakas, pieni prinsessamme?" Silloin laski kuningas päässään, että prinsessan, jos hän vielä eläisi, pitäisi olla 18 vanha. Hän muisti punaisen haltijattaren ennustuksen ja rupesi arvelemaan niin tapahtuneen kuin todella oli tapahtunut. Sen vuoksi hän uudestaan kuulututti
kirkoissa kaikkia tyttöjä, jotka olivat 18 vanhat, kokoutumaan hänen kartanonsa pihalle kruunua koettamaan. Ja se, jonka päähän kruunu ihan sopisi, se oli tunnustettava oikeaksi ja kadonneeksi prinsessaksi, ja Frankinmaan prinssi Sigismund oli hänet saava vaimoksensa. Tietysti kaikki tytöt heti riensivät kuninkaan kartanoon, ja ne, jotka olivat alle tai päälle 18, eivät olleet tuota muistavinansa. Oli kaunis kesäpäivä, ja vähintäänkin 1000 tyttöä tuossa seisoi pitkissä jonoissa onneansa koettamassa. Aamusta varhain myöhään iltaan asti kulki kultakruunu päästä päähän, ja kaikki sitä koettelivat, vaan kenellekään ei se sopinut. Viimein rupesivat kaikki tytöt nurisemaan ja sanomaan, kuningas tekee meistä pilkkaa, heittäkäämme arpaa, ja kuka voittaa, hänen pitää saaman kruunu ja prinssi. Sitä keinoa piti Sigismund prinssi sangen pahana, ja käski heitä odottamaan päivän laskuun asti. Olkoon menneeksi, sanoivat tytöt. Vähän ennen auringonlaskua pantiin vartija pitämään silmällä, oliko ketään vielä tulossa tuolla maantiellä. Prinssi huusi, ilta kuluu, näetkö, vartija, ketään tiellä tulevan? Vartija vastasi, näen kukkasten kallistuvan nukkumaan, sillä yö on tulossa, mutta ketään en näe tiellä tulevan. Taasen kysyi prinssi. Ilta kuluu, näetkö, vartija, ketään tiellä tulevan? Vartija sanoi, pilvi kulkee laskevan päivän eteen, ja lintu metsässä kätkee päänsä väsyneen siipensä alle. Yö on kohta käsissä, vaan ketään en näe tiellä tulevan. Vielä kerran kysyi prinssi. Ilta on kulunut, vartija, etkö näe ketään tiellä tulevan? Vartija sanoi, näen pienen tomupilven tuolla kaukana metsän rannalla. Nyt se lähenee, näen köyhän paimentytön ajavan vuohia maantiellä. Koettakaamme kruunua paimentytön päähän, sanoi prinssi. Toiset tytöt, jotka kaikki pitivät itseänsä paljon parempina, huusivat, ei, ei, vaan kuningas tuotti paimentytön ja katso, kuin kruunua koetettiin hänen päähänsä, niin sopi se ihan. Samassa meni päivä maillensa ja pimeä tuli, ettei oikein voinut erottaa paimentytön muotoa. Vaan Sigismund prinssi ajatteli mielessään, näet, hyvä Jumala tahtoo minua ottamaan köyhää vaimokseni, ja sen minä teenkin, sillä hänet olen ennen nähnyt eukon luona metsässä, ja tiedän, että hänen ympärillänsä paistaa päivä, minne hyvänsä hän käy. Ja kaikki kansa huusi, kauan eläkööt Sigismund prinssi ja Adalmiina prinsessa. Mutta moni ajatteli itseksensä. Tuohon vain on köyhä paimentyttö. Sitten vietiin paimentyttö kruunu päässä kuninkaan saliin, jossa loisti 1000 vahakynttilöitä. Mutta kaikkien 1000 kynttilöiden loiston voitti Adalmiinan ihmeteltävä kauneus, kuin hän yhtäkkiä seisahtui niiden kaikkien keskelle kultaiseen pukuunsa puettuna. Sillä saadessaan takaisin helmen, sai hän myöskin jälleen kaikki punaisen haltiattaren lahjat. Ja koska hän sai takaisin myöskin hyvän muistonsa, niin muisti hän vallan hyvin, kuinka ilkeä hänen sisunsa ennen oli, ja kuinka hän sitten toiseksi muutettiin, ja kuinka köyhä ja ruma on paljon onnellisempi rauhallisen oman tuntonsa kerralla, kuin rikas ja kaunis kaikessa ylpeydessänsä. Sen vuoksi hän nyt lankesi polvilleen isänsä ja äitinsä eteen ja pyysi heitä antamaan anteeksi hänen entistä ylpeyttänsä,
ja osoitteeksi muuttuneesta sydämestänsä talutti hän nyt esille köyhän metsäntorpan eukon, syleili häntä ja sanoi, armelias on rikkaana köyhyydessänsä, vaan rikkaalla, jonka sydän on kova, on tarvetta ja puutetta kaikkien aarteittensa keskellä. Ja kaikki, jotka tämän näkivät, uskoivat tuskin silmiänsä. Mutta Sigismund prinssi sanoi, minä tiesin niin käyvän, Adalmiinan helmi on kaunis, vaan paljon kauniimpi on nöyrä sydän. Sitten pidettiin häitä ja suuria iloja kuninkaan kartanossa, ja ne 4 kammarineitsyttä ja 4 kammaripalvelijaa pääsivät vapaiksi tornista, ja punaviittainen, rumapartainen mestaaja asetti kirveensä nurkkaan häpeämään, ja kaikki huusivat maille, mantereille. Kaunis on Adalmiinan helmi, vaan paljon kauniimpi on nöyrä sydän.